Oppitunti 1. Ongelmien ratkaiseminen. Se vaikuttaa järkevältä. Entä sopimuksemme maksuehdot? Ehdotamme kuukausittaista maksuaikataulua, se on helpompaa molemmille osapuolille. Se kuulostaa reilulta. Kuukausimaksut voivat auttaa budjetointia. Täsmälleen. Sen avulla voimme pitää taloutemme järjestyksessä. Arvostan sitä, että olemme molemmat samalla sivulla tämän järjestelyn suhteen. Kyllä. Selkeä viestintä on avain onnistuneeseen kumppanuuteen. Varmista, että dokumentoimme kaikki kirjallisesti. Täysin. On tärkeää, että meillä on kirjaa sopimuksestamme. Minä laadin ehdot ja lähetän ne tarkistettavaksi. Oppitunti 2. Ruokakaupan ostoasetukset. Pidätkö ostoksilla luomu- vai tavallisista tuotteista? Ostan yleensä tavallisia, mutta olen valmis kokeilemaan luomuvaihtoehtoja. Se on hyvä lähestymistapa. Luomu voi usein olla terveellisempää. Kyllä. Olen kuullut, että luomuhedelmissä ja vihanneksissa on vähemmän torjunta-aineita. Täsmälleen. Kannattaa harkita tavaroita, joita syömme usein. Olen samaa mieltä. Tutkitaan etuja ja katsotaan, onko hintaeron arvoinen. Hieno idea. Haluan varmistaa, että teen terveyteni kannalta parhaat valinnat. Minä myös. Suunnitellaan ruokakauppareissu ja katsotaan molemmat vaihtoehdot. En malta odottaa, että näemme mitä löydämme yhdessä. Oppitunti 3. Projektien järjestäminen. Kyllä, minulla on. Aloitin lajittelemalla asioita eri luokkiin. Se kuulostaa fiksulta tapaa aloittaa organisointi. Se todella auttaa näkemään kaiken selkeästi. Täsmälleen. Kun olet luokitellut, on helpompi päättää, mitä säilyttää tai hylätä. Kyllä. Merkitsin myös laatikot, jotta se olisi entistä yksinkertaisempaa. Se on hieno idea. Tarrat säästävät niin paljon aikaa, kun etsit asioita. Varmasti. Tunnen oloni tuottavammaksi, kun kaikki on järjestetty. Olen täysin samaa mieltä. Siisti tila voi johtaa siistiin mieleen. Tehdään joskus samanlainen järjestelytilaisuus yhdessä. Oppitunti 4. Gadget-ostokset. Pidätkö gadgetien ostamisesta? Kyllä, tykkään tutustua uuteen elektroniikkaan kaupassa. Se on hienoa. Aina tulee niin paljon innovatiivisia tuotteita. Täsmälleen. On jännittävää nähdä, mitä uusi tekniikka voi tehdä. Nautin arvostelujen lukemisesta nähdäkseni, mitä kannattaa ostaa. Minä myös. Arvostelut auttavat minua tekemään tietoisia päätöksiä. Mikä on uusin vempain, jota olet katsellut? Tarkastelen kodin älylaitteita, ne näyttävät todella käteviltä. Nää on siistejä. Ne voivat tehdä jokapäiväisistä tehtävistä paljon helpompaa. Oppitunti 5. Joogan edut. Jooga on ehdottomasti hyödyllinen sekä mielelle että keholle. Oletko koskaan kokeillut sitä? Kyllä, harjoittelen joogaa muutaman kerran viikossa pysyäkseni keskittyneenä. Se on mahtavaa. Olen halunnut aloittaa rutiinin itse. Se on loistava tapa lievittää stressiä ja parantaa joustavuutta.
Olen kuullut, että se auttaa myös mindfulnessissa ja keskittymisessä. Täysin. Se opettaa sinua olemaan läsnä hetkessä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan. Mitä tyyliä harjoitat? Harrastan yleensä hatha-joogaa, koska se sopii täydellisesti aloittelijoille. Oppitunti 6. Hotellihaku. Ei vielä. Olen etsinyt netistä, mutta en näytä löytävän täydellistä hotellia. Se voi olla turhauttavaa. Mitä etsit hotellista? Haluan jotain mukavaa, hyvillä mukavuuksilla ja kätevällä paikalla. Nämä ovat ehdottomasti tärkeitä tekijöitä, jotka on otettava huomioon varauksen yhteydessä. Kyllä. Pidän myös parempana paikkoja, joissa on positiivisia arvosteluja aiemmilta vierailta. Se on fiksua. Arvostelut voivat antaa käsityksen hotellin laadusta. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että minulla on miellyttävä oleskelu matkani aikana. Jatketaan etsimistä yhdessä, ehkä löydämme paljon. Tuo kuulostaa suunnitelmalta. Arvostan apuasi tässä haussa. Oppitunti 7. Asioiden löytäminen nopeasti. Se on hieno ominaisuus. Se varmasti helpottaa asioiden nopeaa löytämistä. Olen samaa mieltä. Kaiken järjestäminen säästää paljon aikaa ja turhautumista. Kyllä. Pidän siitä, että joissakin sovelluksissa on hakutoiminto, joka paikantaa kohteita välittömästi. Nämä ominaisuudet ovat todella hyödyllisiä. On hienoa, että teknologia auttaa meitä päivittäisissä tehtävissämme. Täsmälleen. Sen avulla voimme keskittyä tärkeämpiin asioihin kadonneiden tavaroiden etsimisen sijaan. Ja se on niin helpotus, kun voit löytää tarvitsemasi vaivatta. Täysin. Toivon, että useammilla työkaluilla olisi samanlaiset toiminnot. Varmasti. Se tekisi elämästä paljon sujuvampaa ja tehokkaampaa. Pidämme silmällä muita hyödyllisiä ominaisuuksia, jotka voivat yksinkertaistaa elämäämme. Oppitunti 8. Tilausmäärien neuvottelu. Mitä tulee tilausmäärään, uskon, että voimme myös neuvotella sen uudelleen. Varma. On tärkeää löytää tasapaino, joka toimii molemmille osapuolille. Kyllä. Määrän säätäminen voisi auttaa meitä täyttämään budjettitarpeemme. Täysin. Lisäksi se voi avata mahdollisuuksia parempaan hinnoitteluun. Olen samaa mieltä. Laaditaan ehdotus, jossa hahmotellaan selkeästi uudet ehdot. Hyvä idea. Selkeä viestintä auttaa välttämään sekaannuksia. Varmistan, että korostan myös tämän uuden järjestelyn etuja. Täydellinen. Tällä tavoin voimme tukea ehdotustamme vahvasti. Sovitaan pian tapaaminen keskustelaksemme asiasta toimittajan kanssa. Oppitunti 9. Wifi-ongelmat. Wifi saattaa olla katkonainen tapahtuman aikana, se on huolestuttavaa. Se on ymmärrettävää. Onko olemassa varasuunnitelmaa siltä varalta, että se kaatuu? Kyllä, mielestäni meillä pitäisi olla mobiilitukiasema saatavilla varmuuskopiona. Kuulostaa fiksulta idealta. Se varmistaa, että pysymme yhteydessä. Täsmälleen. On parempi valmistautua kuin kohdata teknisiä vaikeuksia. Kyllä. Olen nähnyt tapahtumien kamppailevan wifi-ongelmien kanssa, ja se voi olla kaoottista. Haluan välttää sen hinnalla millä hyvänsä.
Varmistamme, että meillä on kaikki valmiina valmiiksi. Hyvää pohdintaa. Tarkistan tarvitsemamme laitteet ja niiden akun varaustason. Hienoa! Yhdessä voimme varmistaa sujuvan ja onnistuneen tapahtuman. Oppitunti 10. Teatterisuunnitelmat. Täydellinen. Tapaammeko teatterin sisäänkäynnillä kello 10? Varma. Se toimii minulle. Pitäisikö meidän hankkia liput netistä etukäteen? Kyllä. Niiden hankkiminen verkkoon säästää aikaa ja auttaa välttämään pitkiä jonoja. Se on hieno suunnitelma. Vietän mieluummin enemmän aikaa esityksestä nauttimiseen kuin odottamiseen. Täsmälleen. Lisäksi se takaa, että saamme hyvät istuimet. Kyllä. Olen innoissani nähdessäni esityksen. Olen kuullut siitä hienoja asioita. Minä myös. Siitä tulee unohtumaton kokemus. En malta odottaa. Varmista, että nappaamme välipaloja ennen esityksen alkua. Hyvä idea. Pieni herkku tekee kokemuksesta entistä paremman. Oppitunti 11. Historiallinen konteksti. Lincoln oli presidentti Yhdysvaltojen suurimman koettelemuksen, sisällissodan, aikana. Kyllä, se oli myrskyysä aika historiassa, joka muovasi kansakunnan. Täysin. Hänen johtajuutensa tällaisen kriisin aikana oli huomattava. Olen samaa mieltä. Hänen täytyy tehdä uskomattoman vaikeita päätöksiä, jotka vaikuttivat lukemattomiin ihmisiin. Kyllä, ja hänen sitoutumistaan yhtenäisyyteen ja vapauteen juhlitaan edelleen. Todellakin. On kiehtovaa tutkia, kuinka hänen toimintansa muuttivat historian kulkua. Rakastan oppia keskeisistä hetkistä ja niistä oppitunneista. Minä myös. Historialla on niin paljon opetettavaa sitkeydestä ja rohkeudesta. Suunnitellaan pian vierailu museoon, joka keskittyy tähän aikakauteen. Oppitunti 12. Rakentava palaute. Onko sinulla jotain erityistä, josta haluat keskustella ennen kuin aloitamme? No, mielestäni voit parantaa esitystä lisäämällä visuaalista sisältöä. Se on hieno ehdotus. Visuaaliset ominaisuudet voivat tehdä tiedosta kiinnostavampaa. Täsmälleen. Ne auttavat havainnollistamaan pointtejasi ja pitämään yleisön huomion. Arvostan palautettasi. Pyrin sisällyttämään lisää kuvia ja kaavioita. Täydellinen. Se todella parantaa esityksesi kokonaisvaikutusta. Kiitos. Haluan varmistaa, että viestini on selkeä ja mieleenpainuva. Tervetuloa. Olen täällä auttamassa ja tiedän, että pärjäät hyvin. Tarkastellaan sitä yhdessä ennen suurta päivää varmistaaksemme, että se on kiillotettu. Oppitunti 13. Lepo. Hyvää huomenta. Luulen, että sinun on parempi kääntyä aikaisin tänä iltana ja nukkua hyvät yöunet. Se on hyvä idea. Minulla on huomenna kiireinen päivä edessä. Kyllä, lepo on tärkeää pysyäksesi energisenä ja keskittyneenä. Täysin. Haluan olla parhaimmillani suunnitelluissa toimissa. Uni on elintärkeää sekä henkiselle että fyysiselle hyvinvoinnillemme. Olen täysin samaa mieltä. Se on helppo jättää huomiotta, mutta sillä on valtava ero. Sitoudutaan molemmat nukkumaan tarpeeksi tänä yönä. Kyllä.
Hyvin levännyt mieli on tuottava mieli. Tästä hyvät yöunet ja menestystä huomiseen. Oppitunti 14. Erikoistarjoukset. Onko sinulla erikoistarjouksia tai alennuksia tälle palvelulle? Täysin. Katson, onko sinulle tarjolla tarjouksia. Se olisi upeaa. Pienen rahan säästäminen on aina bonus. Kyllä. Uskon, että meillä on joitain kausittaisia alennuksia, joita voimme käyttää. Hienoa. Aina kannattaa kysyä mahdollisista säästöistä. Ehdottomasti. Tarkistan sivuston ja katson, mitä löydän sinulle. Kiitos. Arvostan, että tutkit asiaa puolestani. Ei hätää. Haluan varmistaa, että saat parhaan mahdollisen tarjouksen. Odotan innolla, mitä saat selville. Oppitunti 15. Viikonloppusuunnitelmat. En ole vielä varma, onko sinulla ideoita viikonloppusuunnitelmiimme. No, ajattelin, että voisimme mennä vaellukselle, sään pitäisi olla hyvä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Rakastan viettää aikaa ulkona. Minä myös. Se on täydellinen tapa rentoutua ja olla yhteydessä luontoon. Täsmälleen. Onko sinulla jokin tietty reitti mielessä? Kyllä. Siellä on kaunis polku, josta on upeat näkymät, joita haluaisin tutkia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen innoissani nähdessäni maisemia ja nauttia raikkaasta ilmasta. Pakkataan välipaloja ja tehdään siitä päivä. Hieno suunnitelma. En malta odottaa vaellusseikkailuamme. Oppitunti 16. Kesäsuunnitelmat. Pysyn siellä 2 viikkoa, ja hänen äitinsä ajaa minut takaisin kotiin. Se kuulostaa ihanalta. Tuntuu varmasti mahtavalta, kun on tällaisia tukevia ystäviä. Kyllä, odotan todella innolla, että saan viettää aikaa siellä. 2 viikkoa on mukava aika rentoutua ja tutkia. Täysin. Aion käydä joissakin paikallisissa nähtävyyksissä ja nauttia rannasta. Se kuulostaa täydelliseltä. Toivottavasti sinulla on hämmästyttävä aika. Kiitos. Otan varmasti paljon kuvia jaettavaksi kanssasi. Haluaisin sen. En malta odottaa, että saan kuulla kaikista seikkailuistasi. Lupaan täyttää kaikki tiedot palattuani. Oppitunti 17. Vaatteiden sovittaminen. On tärkeää varmistaa, että kaikki sopii hyvin ennen ostamista. Täysin. Halusin välttää palautuksia, etenkin verkkokaupoissa. Kyllä, kokeilemalla asioita ensin voi säästyä monelta vaivalta myöhemmin. Olen täysin samaa mieltä. On niin turhauttavaa huomata, että jokin ei sovi sen saapumisen jälkeen. Täsmälleen. Tarkistan aina koko taulukot ja luen myös arvostelut. Se on fiksu strategia. Se voi antaa sinulle käsityksen siitä, miten tuotteet toimivat. Kyllä, ja älä unohda harkita kangasta, jotkut materiaalit sopivat eri tavalla. Hyvä pointti. Pidän enemmän joustavista kankaista, koska ne ovat yleensä anteeksiantavampia. Sama täällä. Varmistamme, että käytämme aikaa ostoksillemme. Oppitunti 18. Ujouden voittaminen. Pelkään myös ruuhkaisia paikkoja, ne voivat olla ylivoimaisia.
Ymmärrän täysin. Yritän matkustaa ruuhka-aikoina välttääkseni kiirettä. Se on hieno idea. Se on paljon rentouttavampaa, kun se ei ole niin täynnä. Kyllä. Minusta on helpompi nauttia ympäristöstäni, kun ihmisiä on vähemmän. Täsmälleen. Syvä hengitys auttaa myös, kun alan tuntea oloni ahdistuneeksi. Olen samaa mieltä. Hengitykseeni keskittyminen rauhoittaa hermojani näissä tilanteissa. Kyse on meille toimivien tekniikoiden löytämisestä. Kyllä. Lupaamme tukea toisiamme, kun kohtaamme ruuhkaisia tilanteita. Ehdottomasti. Pienellä rohkaisulla voimme hoitaa kaiken yhdessä. Oppitunti 19. Lentokentän turvallisuus. Pitääkö meidän käydä uudelleen turvatarkastuksen läpi ennen koneeseen nousua? Kyllä, mennään turvallisuuden läpi ja löydetään porttimme sen jälkeen. Olen aina hieman huolissani turvatarkastuksista. Minä myös. Mutta on hyvä olla perusteellinen turvallisuussyistä. Täsmälleen. Haluan vain varmistaa, että minulla on kaikki valmiina. Sama täällä. Huolehditaan siitä, että maihinnousukortimme ja henkilötodistuksemme ovat helposti saatavilla. Hyvä idea. Se tekee prosessista nopeamman ja vähemmän stressaavan. Ja voimme napata välipalan jälkeenpäin pitääksemme energiamme yllä. Kuulostaa täydelliseltä. Minulla on aina parempi olo, kun olen syönyt jotain. Oppitunti 20. Ideoiden aivoriihi. Onko sinulla ehdotuksia siitä, mistä aloittaa projektimme? Voit kokeilla aivoriihiä ideoiden saamiseksi luoviin mehuihin. Se on hieno ehdotus. Rakastan mielenkartoitusta aivoriihen aikana. Kyllä. Se auttaa visualisoimaan yhteyksiä eri ideoiden välillä. Täsmälleen. Lisäksi se helpottaa ajatustemme järjestämistä myöhemmin. Otetaan siihen aikaa tällä viikolla ja katsotaan, mitä saamme aikaan. Olen innoissani. Yhteistyö johtaa aina innovatiivisempiin ideoihin. Täysin. En malta odottaa, että näen, mitä luomme yhdessä. Sovitaan päivämäärä ja tehdään siitä hauska aivoriihi. Oppitunti 20. Istuinten valinta. Hei Anna, valitsitko tiettyjä paikkoja tapahtumaan? Hei John, kyllä. Valitsin istuimet ikkunan läheltä paremman näkyvyyden vuoksi. Se kuulostaa hienolta. Olen mieluummin lähellä toimintaa. Ymmärrän. Etuosan lähellä oleminen voi olla varsin jännittävää. Täsmälleen. Harkitsitko muita paikkoja? Ajattelin keskiosaa, mutta rakastan luonnonvaloa ikkunan vieressä. Tuossa on järkeä. Luonnonvalo voi luoda miellyttävän tunnelman. Täysin. Lisäksi se lisää mukavaa kosketusta kokemukseemme. En malta odottaa, että pääsen näkemään kaiken paikoillamme. Oppitunti 22. Upeat näkymät. Yksi kokemus, joka jäi mieleeni, oli kiipeäminen auringon pyramidin huipulle. Se kuulostaa uskomattomalta. Voin vain kuvitella näkymän sieltä ylhäältä. Se oli henkeä salpaava. Nautin panoraamanäkymästä ympäröivälle alueelle. Vau! Sen on täytynyt olla unohtumaton hetki. Se todella oli.
Huipulla seisoessani tunsin olevani yhteydessä historiaan. Haluaisin joskus käydä kyseisessä paikassa ja kokea sen itse. Sinun pitäisi. Sivuston energia on jotain, jonka sinun täytyy tuntea omakohtaisesti. Lisään sen ehdottomasti matkabucket-listalleni. Suunnitellaan yhdessä matka ja tutkitaan näitä historiallisia ihmeitä. Oppitunti 23. Hauskoja muistoja. Mekin nauroimme. Se oli niin hauska hetki matkallamme kouluun. Todella. Mitä tapahtui? John sanoi, että hän toivoi, että hänellä olisi kamera hetken vangitsemiseen. Se on hauskaa. Näistä spontaaneista hetkistä jää aina parhaat muistot. Kyllä. Pienet asiat saavat usein suurimman hymyn. Olen samaa mieltä. Meidän tulee aina pitää silmämme auki hauskoille kokemuksille. Ehdottomasti. Ja ensi kerralla älä unohda pitää kamerasi valmiina. Varmistan sen. Rakastan seikkailujemme dokumentointia. Suunnitellaan lisää retkiä, joissa voimme luoda entistä hauskempia muistoja. Oppitunti 24. Matkatoiveet. Haluan vierailla Kiotossa ja kokea heidän perinteisen kulttuurinsa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Kioto tunnetaan kauniista temppeleistään ja puutarhoistaan. Kyllä. Olen kuullut niin paljon kirsikankukista ja historiallisista kohteista. Se on kaupunki, jossa on rikas historia ja kulttuuri. Tulet rakastamaan sitä. En malta odottaa, että pääsen uppoutumaan kaikkeen Kioton tarjontaan. Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla perinteisiä teeseremonioita ollessasi siellä. Se on listallani. Haluan kokea kulttuurin omakohtaisesti. Äläkä unohda tutustua paikalliseen keittiöön, se on herkullista. Täysin. Olen innoissani kaikista ruokaseikkailuista, joita minulla on. Oppitunti 25. Rahan säästäminen. Hei, miten säästät rahaa tehokkaasti? Minä teen samoin. On tärkeää hallita kulujani huolellisesti. Täsmälleen. Yritän asettaa budjetin ja pysyä siinä joka kuukausi. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa minua priorisoimaan kulutukseni. Kyllä. Etsin myös alennuksia ja tarjouksia aina kun mahdollista. Minä myös. Kupongit ja myynti voivat todella auttaa venyttämään budjettia. Jaetaan vinkkejä rahan säästämiseen ja katsotaan, mikä sopii meille jokaiselle. Hieno idea. Voimme oppia toistemme kokemuksista. Yhdessä voimme kasvattaa säästöjämme. Oppitunti 26. Luonnon kauneus. Puiston vesiputous on erittäin kaunis. Siinä on 2 erilaista vesiputousta. Vau! Olen kuullut, että se on upea näky henkilökohtaisesti. Kyllä. Veden putoamisen ääni on niin rauhoittavaa ja rauhallista. Voin vain kuvitella. Luonnolla on tapa virkistää mieltämme. Täsmälleen. Se on loistava paikka rentoutua ja nauttia ulkoilmasta. Suunnitellaan pian vierailu kokeaksemme sen kauneuden yhdessä. Haluaisin sen. Se on upea pakopaikka kiireisestä elämästämme. Kyllä. Päivä luonnossa on aina hyvä idea. Pakkaa piknik ja pidä siitä päivä.
Oppitunti 27. Naiset urheilussa. Taistelu tasa-arvon saavuttamiseksi naisten osallistumiseksi urheiluun on ollut pitkä matka. Kyllä, todella on. Naiset ovat taistelleet lujasti oikeudestaan kilpailla kaikilla tasoilla. Täysin. On innostavaa nähdä, niin monet urheilijat rikkovat esteitä tänään. Todellakin. Tapahtumat, kuten olympialaiset, esittelevät naisurheilijoiden uskomattomia kykyjä. Kyllä, ja se auttaa lisäämään tietoisuutta yhtäläisten mahdollisuuksien tärkeydestä urheilussa. Olen samaa mieltä. Mitä enemmän näkyvyyttä he saavat, sitä enemmän nuoria tyttöjä kannustetaan harrastamaan urheilua. Täsmälleen. Urheilun roolimallit voivat innostaa seuraavaa sukupolvea. On tärkeää juhlia heidän saavutuksiaan ja jatkaa tasa-arvon ajamista. Kyllä. Yhdessä voimme edistää urheilun osallisuutta kaikille. Oppitunti 28. Pakkaamisen perusasiat. Muista, että yli 100 millilitraa nesteitä ei saa viedä käsimaatkatavaroosi. Hyvä pointti. Varmistan, että pakkaan sen mukaisesti ja tarkistan pulloni. Kyllä, äläkä unohda laittaa välttämättömät tavarasi erilliseen pussiin turvallisuuden vuoksi. Se on fiksu idea. Se tekee prosessista sujuvampaa lentokentällä. Täsmälleen. Valmistaudun aina etukäteen välttääkseni viime hetken stressiä. Minä myös. On parempi olla järjestäytynyt, varsinkin matkoilla. Autan sinua tarkistamaan kaiken ennen kuin lähdemme lentokentälle. Kiitos. Arvostan apuasi. Se tekee pakkaamisesta niin paljon helpompaa. Huolehditaan siitä, että meillä on kaikki matkalle välttämättömät tavarat valmiina. Oppitunti 29. Talvitoimintaa. Talvikuukausina meidän tulisi harkita joitain hauskoja aktiviteetteja, joista nauttia. Se on hieno idea. Onko sinulla mieltymyksiä, mitä voisimme tehdä? Ajattelin mennä luistelemaan tai ehkä jopa lumikenkäilemään. Molemmat kuulostavat hurjalta. Luistelu on aina niin hauskaa. Kyllä. Ja lumikenkäily antaa meille mahdollisuuden tutustua kauniiseen talvimaisemaan. Rakastan olla ulkona talvella, se on niin virkistävää. Minä myös. Katsotaan sää ja valitaan viikonloppu seikkailullemme. Kuulostaa täydelliseltä. Otan innolla vastaan talvikauden. Tehdään siitä jälkeenpäin ikimuistoinen retki kuumalla suklaalla. Oppitunti 30. Robbie Burnsin juhliminen. Kuuluisalla skotlantilaisrunoilijalla Robbie Burnsilla on päivä, joka on omistettu hänen panoksensa juhlimiselle. Kyllä. Ihmiset juhlivat tätä päivää juhlissa, joissa he syövät kuuluisaa skotlantilaista ruokaa. Haggis, eikö? Se tarjoillaan perinteisesti juhlien aikana. Täsmälleen. Monet ihmiset nauttivat hänen runoutensa lausumisesta aterian kanssa. On kiehtovaa, kuinka hänen työllään on ollut niin pysyvä vaikutus kulttuuriin. Täysin. Se on loistava tapa kunnioittaa hänen muistoaan ja skotlantilaista perintöä. Haluaisin joskus osallistua Burns Night-illalliselle. Minä myös. Se olisi niin hauska kokemus täynnä kulttuuria ja perinteitä. Pidetään silmällä paikallisia tapahtumia, joilla juhlitaan tätä erityistä päivää. Oppitunti 31. Uusien paikkojen tutkiminen. Kyllä, olen tutkinut muutamia uusia paikkoja aiemmin.
Se on jännittävää. On aina jännittävää löytää jotain tuntematonta. Rakastan seikkailun tunnetta, joka tulee uusissa paikoissa vierailusta. Minä myös. Jokaisella paikalla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä ja tarinansa kerrottavana. Täsmälleen. Minusta on virkistävää kokea erilaisia kulttuureja ja tapoja. Kyllä. Matkustaminen avaa mielemme ja avartaa näkökulmiamme. En malta odottaa seuraavaa yhteistä seikkailuamme, siitä tulee mahtavaa. Täysin. Tehdään lista paikoista, joissa haluamme käydä seuraavaksi. Kuulostaa suunnitelmalta. Uusiin paikkoihin tutustuminen on aina parempaa hyvässä seurassa. Oppitunti 32. Perhekokoukset. Ihmiset kokoontuvat perheidensä kanssa juhlimaan tätä päivää, joka tapahtuu 25. joulukuuta joka vuosi. Kyllä. Joulu on erityinen aika perheille kokoontua yhteen. Se on kaunis perinne, joka on täynnä rakkautta, iloa ja juhlaa. Täysin. Aterioiden jakamisesta ja muistojen tekemisestä on kyse. Rakastan, kuinka perheet luovat omia ainutlaatuisia perinteitään tänä aikana. Kyllä. Nämä perinteet tekevät lomakaudesta entistä merkityksellisemmän. Odotan innolla näkeväni kaikkia ja nauttivani loman juhlista. Minä myös. Otetaan paljon kuvia juhlien aikana. Ehdottomasti. On tärkeää muistaa ne iloiset hetket yhdessä. Oppitunti 33. Taidenäyttelyt. Se on hieno idea. Olen kuullut, että siellä on näyttely, jossa on nousevia taiteilijoita. Kyllä. Se on loistava tilaisuus löytää uusia kykyjä taidemaailmasta. Pidän siitä, että näyttelyt voivat esitellä erilaisia tyylejä ja näkökulmia. Täysin. On jännittävää nähdä, mitä tuoreita ideoita nämä taiteilijat tuovat mukanaan. Suunnitellaan yhdessä vieraileva näyttely ja tuettava näitä taiteilijoita. Haluaisin sen. On innostavaa uppoutua luovuuteen. Kyllä. Lisäksi voimme keskustella suosikkikappaleistamme myöhemmin. Se kuulostaa täydelliseltä. Nautin aina ajatusten jakamisesta taiteesta jonkun kanssa. Katsotaanpa näyttelypäivät ja suunnitellaan vierailua pian. Oppitunti 34. Työskentely yhdessä. Se on hyvä. Otetaan se irti ja mukaudutaan tilanteeseen. Samaa mieltä. Joskus odottamattomat muutokset voivat johtaa uusiin mahdollisuuksiin. Täysin. Haittaako sinua, jos käytän työpöytää, kun mietimme asioita? Ei ollenkaan. Se auttaisi meitä pysymään järjestyksessä tänä aikana. Hienoa. Laitan materiaalini tänne ja voimme aloittaa. Täydellinen. Tehdään yhteistyötä ja toteutetaan tämä projekti. Kyllä. Yhdessä tekeminen tuo usein esiin parhaat ideat. Olen täysin samaa mieltä. Odotan innolla, mitä saamme aikaan. Sukellaan sisään ja hyödynnetään yhteisestä ajastamme.